Hei, tervetuloa Tiedosta itsesi harjoitukseen. Tämä on tietoisuustaitoharjoitus, joka opettaa sinulle havainnoimaan sinun oman kehosi tuntemuksia. Voit tehdä harjoituksen istuen. Hae siis itsellesi hyvä istuma-asento. Anna hartioiden, käsien rentoutua. Katso, että sinun selälläsi on hyvä tukeva asento. Molemmat pakarat koskevat alustaan. Huomioi jalkojesi asento. Jos jalkapohjasi ovat maassa, voit tuntea, miltä maa tuntuu jalkojesi alla. Onko sinulla hyvä, tasapainoinen istuma-asento? Jos haluat, voit sulkea silmäsi ja hengittää nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Voit hengittää myös suun kautta, jos se on sinulle luontaisempaa. Huomioi, miltä sinun kehosi tuntuu juuri nyt. Kaikki viestit, joita kehosi sinulle antaa, ovat yhtä tärkeitä. Voit hyväksyä ne, ottaa sellaisen havainnoiman asenteen. Olla armollinen itsellesi ja niille tuntemuksille, mitä kehosi sinulle antaa. Voit tuoda huomioon sinun hengitykseesi. Huomioi, miltä tuntuu hengittää. Miten kehosi liikkuu, kun hengität. Sisään hengityksellä rintarankasi kasvaa, laajenee. Ulos hengityksellä rintaranka laskeutuu ja pienenee. Huomioi myös mahasi liikkeet, kun hengität sisään ja mahasi kasvaa hieman. Ja kun hengität ulos ja mahasi pienenee. Miltä sinun kyljissä tuntuu, kun hengität? Tunnetko liikkeen myös selässäsi? Missä kaikkialla sinun hengitys tuntuu? Voit hengittää muutaman kerran hieman syvempään. Mahdollisesti nenän kautta sisään, ottaen happea täyttäen kehosi niin laajaksi kuin mahdollista. Ja sen jälkeen puhalla happi pois suun kautta, ehkä vähän huokaisten. Nenän kautta sisään, iso laaja hengitys. Ja suun kautta huokaisten päästä happi pois. Tee vielä 2 kertaa tämä syvennetty hengitys. Ja anna jokaisella uloshengityksellä sinun hartioiden rentoutua hieman enemmän. Anna kehosi rentoutua. Anna sitten hengityksesi hakea se oma luontainen rytmi. Anna hengityksen kulkea lempeästi sisään ja ulos. Itse jääden tarkkailijaksi, havainnoijaksi. Anna hengityksen kulkea omaa luonnollista rytmiään. Anna ajatusten lipua omaa tahtia ja tuntemuksien tulla ja mennä. Sinun ei tarvitse jäädä ajatuksiisi kiinni, vaan havainnoi, huomaa ne ja päästä ne sitten menemään. Huomioi vielä hengityksesi, minkälaiseksi se on harjoituksen aikana muuttunut.
Huomioi myös kehosi, tuntemukset, mitä sieltä juuri nyt nousee. Onko mielesi hieman rauhoittunut? Toista mielessäsi itsellesi sanat. Kaikki on hyvin, juuri nyt.